Riitasäteesi vaikuttaa olevan herkullisen tehokas. Saanko tiedustella, kuinka kauan vaikutus kestää? Vain pari minuuttia, mutta kyllä se piisaa kunnon tappeluun. Mahtavaa. Nyt täytyy vain juonitella ne rotat ulos kolostaan. Taidankin ilmoittaa lehdistölle aikovani tuhota villieläinten suojelualueen. Mun pomo-ihmiset ei tykkää siitä. Mut sehän on juoni saada ne hamsterit paikalle, senkin pahviaivoinen palsternakka. Juoni. Juoni. Mikä juoni? Oi. Päihin tulee, Turbo! Ouch! Tää peli on turhan raakaa antennipäille. Täällä on nautan, hei! Juu! Minski tulee laidasta ja... Kato etees senkin haiseva hillokauha. Kato itse, pallo oli mulla! Hei, iisisti karbaasit. Tänhän piti olla ystävyysottelu. Joo. Ei mitään ongelmaa. No, sori vaan, Vinski. Peli on nyt pilalla. Ei se mun vika ollut. Siinä on sullekin yksi vapari. Keskeytämme Sävelkimaran ylimääräisen uutislähetyksen takia. Herra Isotahko Lalli Leipäjuusto on juuri ilmoittanut suunnitelmistaan rakentaa parkkipaikka villieläinten suojelualueen paikalle. Taitaa metsän villit otukset joutua nyt hunningolle. Huonompi homma. Tyypillistä leipäjuustoa. Kukaan ei tee pahaa meidän Villelle ystävillemme. Pannaan juustopala siivuiksi. Yeah! Pahus. Mun täytyy kyllä mennä takas tallille. Hei, hyppää kyytiin, baby. Sinä ja sun egos. Taisit saada pakit kikolaa. Heko. Tsemppiä, jäbät. Tavataan pian. Ei muuta kuin hanat auki! Suunnitelma näyttää onnistuvan. Sokerihiiret ajaa suoraan ansaan. Ansaan, josta ei ole pauto. Nyt ne ääliöt joutuvat todelliseen kokeeseen. Ystävyyskokeeseen. Eikä yksikään läpäise sitä. Hei Sally, jotain näyttäisi olevan vinossa. Puitako tarkoitat? Jos leipäjuusto aikois panna metsän tasaiseksi, luulis sen jo aloittaneen. Ehkä sille tuli sydänsurruja. Ei silloin sydäntä. Tässä on jotain muuta. Eli? Ansa. Ootteko te varmoja, että te halua edes yrittää? Minkä ajatuskin alkaa yrittää? Ai niin. Mä unohdin, että teillä nynnyillä menee maha sekaisin. Onpa upeeta olla aurinkokunnan armottomin purjapää. Tässä saa aina noet naamalle. Nyipä. Yksi lensi yli käenpesän. Hei, jotain rumalens just yli. Rumaa tytekki. Niin on mutsiskin. Aame taivaan. Hei, Nynny, mihin te panitte mun laskuvarjoni? Voihan vehnä. Unohdettiin pakata laskuvarjo. Nyt se suuttuu eikä vie meitä kuule Linnanmäelle. Vai ei. Vielä yhtenä palana. Vai olenko? Mikä toi nyt sit oli olevinaan? Kuka välittää ääliön? Varmaan UFO. Pääkii, terva-aivo. UFOssa on valkoiset. Ai, se luulet olla fiksukin, vaikka et on muuta kuin lampaivonen kuli. Lärvikin molemmat, te otatte mua pattiin. Anteeksi vaan, herra, iso herra. Mikä säkin parsana mulle toivas? Hei jätkät, mitä tapahtuu? Turvakiisattu. Tää? Mikset sä merinetti painu Mosambikiin? Mä en aina jaksa kuunnella sun viisastelujas. Ja mä en aina jaksa kuunnella sun neuvojas, mä häivyn. Luoja kiitos. Ja siinä jos sulla olisi edes toinen harmaa aivo, se ollut sulla menisi paljon paremmin.
tappeluun. Saat pärjätä omillaan. Mikä teitä jätkät vaivaa? Jokin on kyllä nyt vialla. Kyllä minä teidät vielä kiinni saan. Sadesilmä on perässämme. Nokka kohti leipäjuuston toimistoa. Olis pitänyt arvata. Kun jotain pahaa tapahtuu, on leipäjuustolla aina näppisät pelissä. Täytyy löytää jätkät. Koska... Hei, apinanaamainen Antti Roosberg. Eikö sun jääkaappi kuule yhtään nopeammin? Häivy edestä tai! Hei, mitä tapahtuu? Sori, turvallista matkaa. Nyt on jotain pahasti pielessä. Mun täytyy löytää Vinski ja Moto ja selvittää mitä heille tapahtuu. Mut missä ne on? Ne voi olla missä vaan. Mainiosti toimittu kerran. Hiiret ovat yksi. Hei Läänielvis, päästä meidät irti! Purekaa pölyä piipittäjät ennen kuin minä porran teitä. Ensin työ, sitten huvi. Okei. Onks muuten tukka hyvin? Oh yeah. Hiiret ovat yksin nyt. Mutta onhan teitä 3. Tuokaa ne pärinäpojat tänne tai saatte ajaa kotine kolmipyöräisillä.